Felice vankila. Kameli. Sysomis. Me otan tappaa zombit saatana hangarissa. Kukaan ei siis ole vankilassa. Jees. Okay. Tulee selästä luotiin. Joo, mä näen. Missä on? Tippu. Sait sen? Joo. Tulee lisää vittu. Missä oli? Kuusen juure. Mä käyn kattoo. Vasemmalla. Sano missä. Täällä. Siin. Tekikö joku? Yritti tehdä. Kattokaa ettei oo muita tässä lähellä. Joo. Se vankila vielä ettei siellä oo. Miksei se heti ampuu? Sä haluu vittu, mikä täällä on? No. Eiku M4A1, kaikki herkut. Ui vittu. Kaikki herkut. Mä tuun hakee sä. Sys osaat AK. 75 lippa. Bipodi ja Akokki. Joo. Kuolit sen mukaan. Muotma kautta pulssi. Joo. Hei hei hei, you fucking imbecile. Busted. Mitäs muuta tällä? Meniks nuo aseet ruineen? Meni jätkä ampui ihan. Kuka puhuu? Hei kukkas. Mä nauroin jätkä. Ajaa. Tai puhuin sisälle vähän. Jatkuu se puhe? Ei. Ota se erikoistähtäinkin siitä käsillä. Joo, mä otin. Onks täällä mitään mulle? Tuo kyrpä. Mä otan ton silun tosta ja... Ei, tämä on vasta vähän aikaa näkynyt. No ei, tää jatkaa vähän elossa.